Oletko sinä valmis? Mä en kuule sua. Voitko vaan sanoa mulle? Miksi sulla on pakko ignoroida mua joka päivä? Miksi sä et voi sanoa vaan? Mä en oo valmis. Minä olen valmis. Miksi sulla on pakko ignoroida mua niin kuin sä oisit jossain kuussa? Mä en ymmärrä sua. Mä en ymmärrä sua ollenkaan. Miksi et voi vaan sanoa mulle, oletko valmis tai et oo? Voitko vaan sanoa, en oo valmis tai olen valmis. Voitko sanoa niin? Ei oo pakko ignoraa. Voitko vaan sanoa mulle, oletko valmis? Ei oo pakko ignoraa mua joka päivä. Vain sanot mulle, oletko valmis tai ei oo niin. Ja voit vaan sanoa. Voit vaan sanoa. Voit vaan sanoa. Voit vaan sanoa.